so ein Neu. Wo ist denn hier die Tür? Wo fahren wir denn das Tür da mehr? Du mal löhlich. Okay. Er hat hier den Tür. Ja, ja. Ja, es geht von der Tür rum, normal lass du fahren. Mitä tapahtuisi, jos kaikki ohittaisi poliisit? Ha? Mitä tapahtuisi, jos kaikki ohittaisi poliisit? Ei mitään, jos kaikki ohittaisi. Ei vaan mitään, jos kaikki menis. Joo. Kyllä tänne päästään sit vetämään vielä. Joo. Kaupan pihaan. Hyvä. Mä en oo nyt kusitauta. Keskellä vitun maantietä. Niin. Saattakaa tänne kusella voitte käydä. No hyvä löytää marjapaikkoja. Tämä vitun komea tie, komea päästään saa työkkoon. Saadaan katon verorahoille vähän vastinetta. Oh, oh, oh.